Vittu ottaa näyttöstä. Näyttöstä, kun oli toinen punainen. Paskunen tossa. Vaihdetaan. Kuka sulle kälättää taustalla? Ei Mä kyllä veikkaan, että se oli peesti jo sitten. Kuulosti parisuuden kälätyksestä. Nyt voin sanoa, että perkele kyllä lähtee se. Ei kuollut vittu, mitä helvettiä se. Miten teit sen saatan? Voidaan. Saattaa tässä raudittaa. No, saat olla ihan paikalla se sarali saatana. Oli kyllä niinku siinä näköinen paikka sulla sille. Tää on muuten mulla tää iso jamppa. Sulaa just nyt. Hyi vittu! Joku oli piilottanut tuon tommosen suhdely keltaisen läntisen. Vaihdetaan. Joo, se on. Shieldi. Koska kato boss. Joo, tää tuli mulle tää jälkeen. Voidaan vaihtaa. Ei paska. Sori. Vitun tää tarvittiin. Otan sen ihan justiis. Nyt. Mä ois kyllä voinut tän bossin. Taas melkein puhuttu. Onks sulla mitään tavoitteita? Ota alueella, mä pommisit siinä. Voitettu. Lammikko ensin. Joo, lammikko on tossa ihan meidän takana. Niin pitää muistaa olla vielä varoa. Ja voidaan vaihtaa. Joo. Se on täällä. Joo, koko ajan siirtyy. Vaihtaa vaan. Tää ottais. Katso. Perkele. Oho! Nyt oli väärinpäin koko. Ja voidaan vaihtaa. Joo. Totta. Mulla olisi täällä tää paskaläntti taas, jos kuplani saisin, niin olisin kiitollinen. Niin siis. Ja Monsu on täällä jo sitten. Aha, Vai- käytiin omaa kupla, hyvä. Shieldi. Ja voidaan vaihtaa. Joo. Otan. Mikä vitu? Missä se on? Nyt tuli vielä uusi tentakle. Se oli uusi tentakle, mikä tuli, eikä monsteri. Ai. Voi vittu. Mitäköhän sä meinaat, No jos ei. osasit tehdä tänne tentaklelle? Tää on kolmas. Vaihdetaan. Joo. Mä voisin ottaa hiiliä, koska kohta räjähtää. Liiku kautta. Liiku. No ei kerro. Heitti larva vielä paskan niskaan, kun oli siihen larvaa sitten. Nousee. Voidaan vaihtaa. Kammat. Voi Ei just tuli vielä vittu larvasta kyllä. Nyt mä kuolen. Voi Katso. perkele.
Ne voi jämät. No larvat kiusaa aina vittu kaikista pahimmalla hetkellä. Mm. Joo silleen, että tolla ei näytä olevan tarpeeksi tekemistä nyt tonne. Se on niinku joku mekaaniikka. 7%. Hahaha. Mä tauttaan bossin niin haissa monsteri. Sori. Tulihan se kato. Oli kyllä aika tuskana se. Oli joo.